Sanoisin etten puhuis vaan rahasta. Jos ei mieles pyöri muuta, niin mitä mä sille maahan? Kun mun life ollu aina pelkkää vuoristorata. Mut tuleeks massi ikin muuttaa ees mun elämän vakaaks? Yli 40 vuotta pitäis vääntää 9-5. Ja uus GTAkin tulos, eli täs tulee kiire. Pakko olla eläkkeellä, et voi keskittyä siihen.